Otto numero 2. Morjesta. Hei, tervetuloa uuden videon kimppuun. Tällä videolla käsitelläänkin tämmöstä. Tai tämmösiä. Insta360 julkaisi just uuden kameran. X4. Niin käydään nopeasti pikkasen näitten speksejä läpi. Hyppäs mukaan tarakalla. Se on morja. Eiköhän se mikki ole siinä ihan hyvä. Ai ai. Kas, tervehdys. Hei. Nyt on tämmönen lyhyellä video tässä tiedossa. Sain juuri Bostonilta, joka on DJI ja Insta30 vehkeiden maahantuoja Suomessa, niin tommosen pienen paketin. Ja unboxasinkin sen tossa joku aika sitten. Ja ai ai. Kyllä on ihan älytön vehje. Siis Insta360 X4. 8K-kuvaa. Ihan älytön kapistus. Jo niin kuin ensipurasulla. En ole montaa pätkää sillä ehtinyt kuvaamaan, mutta pikkasen ehtinyt leikkimään ja testailu, että kuin hommat toimii. Joten tämä video on kokonaisuudessa kuvattu juurikin Insta360 X4 plus tolla. Eli mulla ei ku kännykkä tossa vieressä, mutta otetaan sut vähäksi aikaa pois, kun sua ei tarvita. Noi. Yes. Eli videon aihe on Insta360 X4 360 asteen kamera. Ja vertailen tässä niin kuin vähän sitä X3 edellistä mallia ja tota uutta. Joo, tovi sitten joo tosissaan se unboxasi ja vähän pientä videon tynkää siitä tein tohon viirollia ja on se kyllä aina hieno tunne avata tuommoinen tuliterä tekninen vempain laatikosta. Niin tossa itse paketissa on, mikä on uutta nytten tossa 360 asteen kamerassa, että tossa on irrotettavat linssien suojukset, mikä on aivan loistava juttu. Varsinkin sille, että jos sä niinku kuvaat jossain, missä niinku lentää kiviä ja rapaa ja niinku on semmoset niinku likaset ja ehkä tota linssiä vahingoittavat olosuhteet, niin silloin ainakin kannattaa käyttää niitä. Eikä mikään estä niitä linssien suojuksia käyttämästä koko aika. Joo. Ja samoin tuossa paketissa oli tuommoinen pieni sleeve,
suojasleeve, mihin sä sitten saat helposti tuon kameran sujautettua. Ja sit siellä oli tommonen ihme teline. Laitetaan tähän sen nimi. Mä en oikein ymmärtänyt sen käyttötarkoitusta ja funktioa. Kai sen pitäisi jotenkin lämmittää tuota kameraa. En tiedä. Mut semmonenkin siinä on. Ja uutena juttuna kans, niin sit tohon saa erikseen tilattuna myös tommoset niinku äänimuffit. Joten jos et käytä mitään ulkosta mikrofonia, niin kuin itse, käytän tota DJI Mic 2, mutta jos et käytä, niin tossa on suht hyvä ilmeisesti toi äänen talteenotto myös tossa itse kamerassa. Ja noi tommoset tuulimuffit sitten edesauttaa sitä, että se tuuli ei käy suoraan sinne mikrofoniin, niin sit se ääni on sitäkin selkeämpi. Joo. Ja sitten siellä on tietenkin jotain latausjohtoa ja manuaalia ja kaikkea tuommoista. Samassa paketissa mulle tuli tommonen laukkukin sitten, missä on helppo ja hyvä säilyttää tota kameraa. Ja sit siihen mahtuu myös toi laturi ja selfie-stikku. Selfie-tikku. Tiedätte mitä mä tarkoitan, yes. Aamulla töihin mennessä tosissaan kävin kuvailemassa jo tässä Nyhkälä-harjulla ja laitoin kummatkin kamerat tuohon fillariin kiinni. X3 ja X4. Ja laidoin niihin niin kuin, ja säädin niihin niin kuin parhaan mahdollisen kuvanlaadun. Eli sinne X3, oliko se 5.7K, ja nyt X4 sitten se 8K ja 30 freimiä sekunnissa. Ja pikkasen otin ajokuvaa, ajoin tuosta pienen pätkän tota polkua ja kuvasin sekä itteeni että sitten edessä olevaa maisemaa. Ja siinähän noi molemmat toimii hyvin. Olen ollut tosi tyytyväinen siihen X3:seenkin, mutta on siinä väreissä ja tarkkuudessa vaan tossakin kohti eroa. Mutta kaikkein selkeimmin sen eron sit huomas, kun mä tein semmoisen pienen testin, 5-15 askeleen testin. Eli kummatkin kamerat oli päällä. Ja kävelin ensiksi 5 metriin ja samalla zoomaten niin kuin aika rajustikin itteeni. Ja sen jälkeen 10 metriin, tai siis 10 askeleeseen, ja sen jälkeen sinne 15. Joten kattokaa tarkkaan tota kuvaa, koska varsinkin noissa niin kuin puurungoissa ja tuommoisissa yksityiskohdissa ja väreissä näkee selkeästi sen kuvanlaadun eron. Ja no, puhumattakaan tietenkään tuosta, niin kun ollaan siellä 15 askeleen päässä istumassa, niin onhan se, ei se ton selkeämpi se ero voi olla. 3x-kuvanlaatu on täyttä pöperöä. Ja nämä kaikki kuvat siis on oletusasetuksilla otettu. Että en ole tietokoneella muuttanut mitään sävyjä, enkä tarkkuuksia, enkä yhtään mitään. Että ne on suoraan kamerasta vaan tuon Insta360-ohjelmalla editoitu ja sitten laitettu tuon Final Cut Pro. En ole tehnyt mitään kuvan parannuksia ja korjauksia niille. Joo. Ja siis, eihän tuolla ole tarkoituskaan zoomailla tuommoisiin niin 10-15 metriä, ei se ole mitään järkeä, mutta tuolla mä vaan halusin näyttää sen, että kuinka tarkka se kuva on myöskin zoomatessa sinne asti. Et se peruskäyttö kumminkin on, että sä niin kuin kuvaat 360 astetta ihan joka suuntaan ja saat siitä rajattua sen sun freimin, mitä sä haluat sitten näyttää ihmisille. Ja tarvittaessa sit pikkasen vaikka zoomaa, niin kuin tässä kohti sitten vaikka tarkemmin naamaan tai kypärään tai vaikka fätin renkaaseen. Tai sitten vaikka tonne mun kännykkään. Joo. Mutta joo, niin kuin sanoin, niin ensipurasu on jotenkin ihan älytön tohon vekottimeen. Että minkämoinen harppaus niin kun kuvan laadussa niin kun saman tien 5.7K-kuvasta suoraan 8K. Että toi Insta360 X4 on
ensimmäinen laatuaan tuommoinen kamera, 360 asteen kamera, millä sä saat 4K-kuvanlaatua kropattua siitä 360 asteen kuvasta. Häkellyttävää. Huhhuh. Ja toi kaikki on suunniteltu ja tehty vuodessa. Mitä odotettavissa vuoden päästä? Huhhuh. Ihan mielenkiinnolla odotan myös Ace Proon päivityksiä, että mitä ihmeitä ne sillekään keksii. Mutta kyllä pakko myöntää näiden uusien kameroiden ja tekniikoiden myötä. Kyllä mun nyt viimein tuli sitten haudattua ne GoProt. Myin kaiken vanhan pois ja niin minusta tuli Insta360 mies. Ei voi mitään. Laatu ei mennessään. Joten tästä eteenpäin mä pystyn tarjoamaan jälleen astetta parempaa materiaalia teille kaikille, ketkä fillaripäiväkirjan kanavia seuraatte. Varsinkin sitä YouTubea, koska sitä vartenhan tää kamera on hankittu, että saadaan eläväistä kuvaa omilta retkiltä kuvattua. Ja unohdin sanoa, no ei se mitään, kyllähän tässä kerkee jorista, koska mihinkäs tässä on kiire. Mikä tästä X4:sta tekee vielä astetta niin kuin hienomman kapistuksen on se, että se on helppo ottaa käyttöön. Ainut mitä sä oikeastaan tarvit on niin kuin älypuhelimen siihen viereen ja Fifi-verkon, että sä yhdistät kameran puhelimeen ja Fifi-verkkoon, jolloin se etsii automaattisesti uudet päivitykset ja pääset suoraan kuvaamaan. Ja jostain syystä X4:n uuden päivityksen mukana myös tuli se, että se yhdistää kiltisti DJI Mic 2:n langattomasti. Mikä on aivan loistava juttu. Ei tarvii niinku ylimääräisiä vermeitä kantaa mukana, vaan mikki yhdistyy niinku suoraan kameraan. Mun mielestä se on niinku ihan loistava juttu. Joten, 2 peukkua sille. Kyllähän tällä niin kuin X4:lla on ihan älyttömästi erilaisia kuvausvaihtoehtoja, mitä sä pystyt sillä tekemään. Toki niin kuin valokuvia voit ottaa ja on HDR-videokuvaa ja timelapsea ja vaikka mitä. Mutta itsellä tämä on pääsääntöisesti videokäytössä. Pitää ehkä kyllä kokeilla tota kuvaakin, koska onko se 11K-kuvaa pystyy räpsimään, että minkälaista niin kuin vaikka yöllä otettuja valokuvia tai ihan mitä vaan, niin minkälainen kuvanjälki siinä silloin on. Pakkohan sitä on testata, kun semmoinen mahdollisuus on. Tässäkin kamerassa on myös mahdollista se, että sä kuvaat niin kuin vaan sitä ruutua. Et sä et kuvaa 360 asteen kuvaa niin kuin ympäriinsä, vaan pelkästään sitä yhtä ruutua haluamasta suunnasta. Se on mahdollista, mutta tässä kohti se on niin kuin vallan turhaa. Toki sä säästyt sillä, että sun ei tarvii niin kuin editoida sitä erikseen. Niin kuin sillä Insta36-ohjelmalla. Vaan sä saat sen niin kuin valmiiksi käyttöön sen failin, jos se jotenkin nopeuttaa siinä kohti sun tekemistä. Mutta itse en kyllä suosittele sitä, koska sä pysyt siinä samassa kuvatarkkuudessa myöskin tällä perus 360 asteen modilla. Sitten vaan rajaat sen haluamastas kohtaa, se frame, mitä haluat käyttää. Ja toi Insta360-ohjelmisto on ihan äärimmäisen helppo käyttää. Tässä kohti mä en ala sitä käymään läpi, mutta jos sua kiinnostaa se, niin kato tosta kortista toi video. Siinä mä testasin tota X3 ja Ace Prota, että miten hyvin ne kestää pakkasta. Ja se oli kans mind-blowing juttu. Kestää. Aika paljon tässä on jo tullut sanottua juttuja kamerasta. Tärkein toki toi kuvanlaatu ja noi speksit, mutta ehkä on hyvä huomioida myös se, että tää on snadisti isompi kamera. Niin kuin jotenkin niin kuin selkeästi isompi. Ja jotenkin myöskin ehkä selkeästi vähän raskaampi. Mutta se tekee omasta mielestä ehkä siitä semmoisen niin kuin prooman jollain tavalla. Se on tosi makeen näköinen, kun tuossa takapinnassa on tommonen
kumi, uritettu kumi, mistä saa hyvin otteen. Ja sitten tässä on paljon isompi näyttö, jolloin sun on helpompi käsitellä tätä valikkoa tässä. X4:n kameran koon lisääminen ei pelkästään tarkoita sitä, että se antaa massiivisesti enemmän niin kuin sitä resoluutioa, vaan se myös tarkoittaa sitä, että siihen on tunkastu 2890 milliampere akku, joka antaa totaalisesti 135 minuuttia niin kuin nauhoitusaikaa. Ja se puolestaan tarkoittaa sitä, että se antaa 5,7 K-resolla 135 minuuttia nauhoitusaikaa, mikä puolestaan tarkoittaa sitä verrattuna X3 edelliseen malliin, että se on 67% tehokkaampi akku. Ihan käsittämätöntä. Toki akkua kuluu paljon enemmän silloin, kun sä kuvat 8K:lla, kun kamera joutuu niin kuin tosi toimii. Niin 8K:lla toi nauhoitusaika on tuommoinen 60-70 minuuttia. Joo, eiköhän tää kuulkaas alkanut tää video olemaan tässä. En nyt keksi mitään muuta semmoista nopeasti sanottavaa X4:sta. Mutta tässä siis päänpiirteittä ensipuraasu tohon upeaan kameraan. Ai ai ai, tällä tullaan tekemään niin komeita juttuja vielä. Hei, toivottavasti sä sait tästä vähän vinkkejä ehkä sun uuden kameran hankintaan. Ja mä toivon sulle ihan loistavaa kesän odotusta. Täällä alkaa ainakin Karkkilassa olemaan aika lämmin. 18 näytti mittari, niin kyllä se kesä vielä sieltä tulee. Joten kiitos, että katsoit tämän videon. Nähdään seuraavalla videolla. Se on moro.